Kuten kaikki tiedämme, niin suomalaisen yhteiskunnan hyvinvoinnin perusta on paikallinen itsehallinto ja se perustuu siihen, että kunnassa on kunnan hyvinvoinnin kehittämiseen motivoituneita henkilöitä ja on hienoa, että näin pienessäkin kunnassa on ihmisiä, jotka haluaa kehittää sitä omaa yhteisöön ja se on tärkeintä ja se jos mikä ylläpitää sitä meidän hyvinvointia ja vaurautta. Paljon on naapurimaassa on lukuisia esimerkkejä siitä, että kuinka se yhteiskunta on hajalla, kuinka se ihmiset pahoinvoivat. Ja se pahoinvointin suurin syy on siihen, että paikallista itsehallintoa ei ole siinä mielessä kuin Suomessa. Työ viettisi hyvin paljon, vaikka olen eläkkeellä, niin minä tein vielä 4 päivää viikossa lääkärin töitä ja sitten tämä yhteiskunnalliset tehtävät. Minä nautin kaikessa siitä, mitä minä teen ja periaatteeni on se, että ei ihminen kaipaa niinkään lepoa, vaan vaihtelua. Ja kyllä se näin Rääkkylässä on erittäin suuret ja hyvät mahdollisuudet hakea sitä voimaa ja elämän eliksiiriä luonnosta. Metsästän ja kalastan ja minulla on hyviä metsästyskavereita, kalastuskavereita ja se jos mikä pitää sitten nämä huolet ja harmit loitolla ja antaa terveyttä ja voimaa. Jokainen rääkkyläinen on huomannut, että haluaa antaa parastaan tämän kunnan kehittämiseen ja se yhteisöllisyys, mitä tänne on muodostunut. Yhteisöllisyys ei merkitse sitä, että me ollaan kaikki samaa mieltä asioista. Minä uskon, että ne erimielisyytkin, me ollaan erilaisia ihmisiä, jokaisella on oma mielipiteensä, mutta uskon, että jokainen haluaa kuitenkin omalla tavallaan kehittää tuota Rääkkylän palveluita kuntalaiselle sopiviksi. Ja täällähän on luonto erittäin lähellä, vesistö. Tämä on turvallinen paikka lapsille kasvaa verrattuna noihin kaupunkipaikkoihin, kaupungin kiireisiin. Jos ihminen haluaa hiljentyä, haluaa nauttia, haluaa saada henkisen hyvinvoinnin, tasapainoinen, tervetuloa Rääkkylään.